Mistä tyttöä? Ketä tyttöä? Koko meillä oli uskontoa. Ketä vitun tyttöä? Häh? Et sä osaa edes keulia. Et ainakaan sillä. Et sä ainakaan sillä osaa keulia. No tuossa oikein. Tossa. Paremmin kuin isä äsken. Et varmaan osaa. Mä oon tekemässä muuten YouTube-videota. Ja levypainoja. Proteiinia muija. Lol, mikä paskahousu tostakin on tullut.